Sanotaan, että Eteläkavion niemimailla eli kerran muuan tyttö, joka omisti kauniin valkoisen hevosen. Kerrotaan, että hevonen oli niin puhtaan valkoinen, että se voisi hohtaa pimeässä. Kun tämä hevonen kuoli onnettomuudessa, tyttö oli surullinen. Hän oli niin surullinen, että halusi hevosensa luokse taivaaseen. No, niin ei kuitenkaan käynyt, vaan tyttö joutui Manalaan ja löysi sieltä myös hevosensa. He pääsisivät sieltä yhdellä ehdolla pois. Muut eivät näkisi heitä. Mutta Halloweenina, kun raja henkien maailmaan on poissa, kerrotaan joidenkin nähneen tämän tytön laukkaavan hevosellaan. Hevosellaan, joka on kuin sähkyvä lamppu, eikä siitä voi erehtyä. Jotkut ovat nähneet hevosen jopa lentävän, sillä haamuhan se on. Tämä tyttö. Tytön kasvot ovat kalpeat kuin lakanat ja hänen hiuksensa ovat jäätä. Niissä on sinistä, jonka sanotaan olevan jäätyneitä kyyneliä. Monet pelkäävät tätä Ratsukkua kuollakseen, mutta taru kertoo, että tämä valo, joka hohtaa koko Ratsukosta, huutaa. Apua, apua, apua. Just joo, hauska tarina Sandra, mut eihän haamuja olemassa. Ja miten sä luulet, että joku tyttö haluaisi kuolla, vaan koska sen hevonenkin kuolee? Jep, ei toi mitenkään voi olla totta. No kyllä mä ainakin uskon, koska mistä tommonen tarina olisi yhtäkkiä vaan keksitty? Ja miten ne ihmiset oisit nähnyt olemattoman? Repikää siitä. Okei, no mut mennään nyt valmistelemaan tallia huomiseen. Kaikki pitää olla tip-top avoimien ovien päivässä ja muutenkin. Pitää käydä ostamassa se yllättävän hieno satulalaukku. Just se. Se satulalaukku, jota kävin eilen kattelemassa kaupassa. Tuutko mukaan, Sandra? Mä varmaan jään tallille. Pitää tehdä kunnon rentoutus Rockille, että se jaksaa huomisen, kun on raskas päivä tulossa. Okei, no me mennään. Tuuthan sit koristelee meidän kanssa sitä tallialuetta. Joo tuun, heippa! Moikka! En voi uskoa, että Anja ja Daisy piti mun tarinaa pelkkänä satuna. Se on tosi tarina. Haluaisin auttaa sitä tyttöä ja hevosta, mutta mä pelkään liikaa. Mut eihän se voi olla kovin vaarallinen, eihän? Niinpä, mun pitäisi jättää koko asia, ja enhän mä voi sitä tyttöä auttaa. Ja muutenkin, ois kiva viettää tää Halloween rauhassa ja pitää hauskaa. Okei, mä tajun. Sua kiinnostaa enemmän rapsutukset kuin mun haamuhuolet. Rapsutuksia sä sitten saat. Me tultiin, Sandra. Haluatko nyt tulla koristelemaan sitä tallialuetta? Joo, mä tuun heti kun Rocky päästää mut täältä sen karsinasta. Tulithan se. Me oltiin, että Rocky söi sut. No ei sentään, mut tässä me nyt on. Mistä aloitetaan? Mietin, että jos Sandra laittelisi noita koristeita ympäri pihaa ja tallia, mä laittaisin kaikki yllätyssäikäytyspelottelujutut ja Anni siivoilisi pihaa ja katsoisi, että onko jossain parannettavaa. Käykö? Käy, mutta mitkä ihmeen yllätyssäikäytyspelottelujutut? Eihän me puhuttu mistään tällaisesta. No, mä ajattelin, että eihän Halloween ole mitään, jos vieraat ei vähän säikähä. Älä huoli, en mä niille ihan sydäriä aiheuta. Toi on sairaan hyvä idea. Tuosta tulee lisää mielenkiintoa avoimia ovia kohtaan, plus Halloweenista tulee oikeasti pelottava. No, okei sit, mut kunhan lupaatte, että kenellekään ei satu mitään. Joo.
Vau, tästä tuli niin hieno. Jep, mä en voi uskoa, että näin moni tuli paikalle. No, täytyy myöntää, mutta palataanpa siis aiheeseen. Mennäänkö me siis yöllä sinne vaeltamaan? Joo, mennään johonkin pelottavaan paikkaan. Hei, mä en ehkä oikein haluaisi mennä ihan yöllä pimeällä, kun voi sattua vaikka mitä, jos ei näe eteensä ja muutenkin. Muutenkin mitä? Haamuhevonen ja tyttö voi tulla? Aha, just joo. Okei, mennään illalla, kun munkin mielestä olisi järkevää, että nähdään jotain eteemme, mutta et kai Sandra vieläkin luule, että Haamuratsukko on siellä velloilla. En. Mä en oikein tykkää mennä pimeällä, ja kun siellä eteläkaviossa on se Haamuratsukko, eikö niin? Pelkäät sitä? En. Mennään vaikka eteläkavion vaellukselle, niin todistan etten pelkää. Hei, eipäs nyt aleta mitään todisteleen. Ei meidän kiinni veti. Vaellus Eteläkavion Niemimaalle kello 18. Ratsastetaan pintaan ja mennään sieltä lautalla. Ei se oo pitkä matka. Hei kaverit, lopetta. Sovittu. No, onko kaikki kamppeet mukana? Joo on, mut ei sit olla kauhean kauaa, ettei käy mitään. No mitä siellä muka voisi tapahtua? Ollaanhan me ennenkin vaellettu. Ja eihän siellä pitänyt olla sitä Haamuratsukkoa. Eiks? No mut mun mielestä on silti järkevää tulla pois ennen kuin tulee pimeätä, koska meidän pitää sit vielä suunnistaa poiskin, ja se ei ole helppoa pimeällä. Samaa mieltä, ja miksi pitäisi lähteä tekemään jotain tyhmän rohkeata, kun voi pitää asiat kivoina ja turvallisina. Ei jokaisen asian tarvii jotain jännittävää ja vaarallista. No okei, en mäkään kyllä halua, että sattuu mitään. Mennään sit, ettei kerkeä tulla pimeä. Joo, mennään. Okei, me ollaan täällä illalla ja Haamuratsukko tulee vaan yöllä, joten tässä ei ole mitään pelättävää. Perillä ollaan, sit vaan peltoa kohti. Pysytään sit koko ajan yhdessä, ettei satu mitään. Tää on kuitenkin niin iso paikka, että on vaikea löytää toista mistään, jos se erkaantuu. Joo, mä en halua, että tästä tulee mikään katastrofi. Tän piti olla vaan hauska vaellus. Joo, tässä asiassa mäkin on samaa mieltä. En halua, että mitään sattuu. No niin, sit menoks. Hei, anteeksi kun mä en suostunut myöntämään aikaisemmin, mut mua pelottaa se Haamuratsukko. Ja mä en oikeasti halua olla täällä. Voidaanko lähteä pian pois? Hei, ei se haittaa. En mäkään ois saanut painostaa sua silleen. Se oli tyhmää. Sori siitä. Taas kavereita? Joo, kavereita. Hei, hyvä, että pystytte sopimaan, mutta näyttääkö teidänkin mielestä toi taivas jotenkin tummemmalta kuin aikaisemmin? Ei se voi olla mitään vakavaa. Ehkä vaan alkaa tulla yö. Pitäisikö meidän lähteä takaisinpäin? Hei, kuuletteko ton? Se on... Se on Haamuratsukko. Se laukkaa kohti. Varokaa. Hei, ei kai sattunut mitään. Meidän täytyy lähteä. Hei, kuuletteko? Kaverit? Kuuletteko mua? Sanokaa jotain. Ootteko elossa? Hei, ei hätää. Mä vien teidät turvaan. Täällä näyttää aika autiolta. No, mut ainakin suoja, jos ei muuta. Hei, pois pihaltani. Tänne ei saa tulla. Hei, anteeksi, mutta kaverini on... Bla bla, niinhän ne kaikki sanoo. Häi. Ne on tajuttomia. Me kohdattiin... Haamuratsukko. Tiedän. Olen erakko. Hyvä kun tulit tänne. Osaan auttaa. Mistä tiesit? Tiesin, koska olen elänyt täällä monta vuotta. Olen nähnyt kaikenlaista. Voitko auttaa kavereitani? Mitä heille tapahtui? Älä pelkää. He ovat kunnossa. He olivat vain isossa shokissa ja heistä tuli tajuttomia. Annas kun minä katson.
Tehdään näin. Mene sinä hevosinesi Eteläkavion tallelle ja jätä ystäväsi tänne. Minä hoidan heidät ja hevoset, niin huolehdi sinä itsestäsi. Saatko heidät kuntoon? Entä jos he pelästyvät? Kaikki on kunnossa. Mene sinä vaan ja jätä huolet minulle. Okei, kiitos. Mistäköhän se on yösiän? Kuka voisi auttaa? Tuo näyttää tallin omistajalta. Menen kysymään häneltä. Hei. Olen Sandra. Tulen kaukaa. Ja eksyin. Olisiko teillä yösijaa? Hei, tietenkin saat täältä yösijan. Ei ketään saa jättää heitteille. Tuolla on tuo talli. Sinne ullakolla on tehty juuri tällaisia tilanteita varten yösiä. Ja älä pelkää. Se on ihan kuin normaali huone. Ei mitään epäpuhtauksia. Kiitos todella paljon. Tämä täytyy hyvittää jotenkin. Hetkinen, mitä? Näin unta siitä. Mun pitää mennä auttamaan. Ei, nyt on yö. Autan huomenna. Mutta huomenna ei ole Halloween, enkä voi nähdä Ratsukkoa enää. Autan ensi vuonna. Ei tyttö voi auttaa niin pitkään. Lähden nyt. Hei poika, eikä haittaa, jos lähdetään pienelle yövaellukselle. Hyvä, lähdetään sitten. Okei, Roki, älä pelkää. Se on vaan haamuhevonen, jolla ratsastaa tyttö, joka on myös haamu. Ei mitään sen pelottavampaa. Ne näyttää paljon pelottavammalta yöllä kuin illalla, mutta ei hätää. Mä hoidan tämän. Moi. Mä oon Sandra. Mä haluaisin auttaa. Mä tiedän, että on kauheata olla vankina yksinäisyydessä, joten halusin tulla auttamaan sua ja sun hevosta. Sandra, älä mene lähemmäs. Daisyn ääni. Annie ja Daisy? Älä mene lähemmäs hevosta, se on vaarallinen. Mutta se huutaa apua, ja ne näyttää niin surullisilta. Haluan auttaa. Auta. Mutta kun erakko kertoi, että se on vaan... hämäystä. On myöhäistä, Daisy. Tämä oli taas yksi kuolematarina, jonka aiheutti sama Ratsukko. Kuitenkin kerrotaan, että vain kaikista rohkeimmat pystyvät auttamaan tyttöä ja hänen hevostaan. Joka vuosi joku urhea lähtee koettamaan onnea, mutta turhaan. Yhä haamuhevonen ja tyttö kirmaa täyttä laukkaa Eteläkavion niemimailla. Pelkäätkö sinä liikaa vai haluatko auttaa?